Katsotaan tällä videolla läpi, miten NetVisoriin pystytään asettamaan yrityskohtaiset matkakustannusten korvaukset käytettäväksi matkalaskupuolella. Yrityskohtaiset arvot voidaan asettaa kilometrikorvauksille ja kotimaan päivärahoille, joiden A-hinnat normaalisti perustuvat verottajan antamaan päätökseen. Tämä mahdollistaa esimerkiksi sen, että jos yrityksellä on käytäntönä maksaa pienempää kilometrikorvausta kuin verottajan sallima maksimiarvo, voidaan tuota pienempää kilometrikorvauksen A-hintaa tarjota matkalaskun tekijälle automaattisesti siellä matkalaskun luomisvaiheessa. Jos asetuksiin asetettaisiin verottajan määräyksiä suurempia arvoja, tulisi toki yrityksen itse huolehtia siitä, että verottajan antaman määräyksen ylittävä osuus raportoitaisiin Verohallinnolle verottajan ohjeistuksen mukaisesti. Näitä yritykselle asetettuja yrityskohtaisia arvoja käytetään myös mobiilisovelluksen puolella sekä päivärahalaskurissa. Syötetyt hinnat ovat voimassa toistaiseksi, eli verottajan asettamien arvojen vuosittainen päivittyminen ei yliaja näitä yrityksen itselleen asettamia arvoja. Ja lähdetään katsomaan, mistä nuo yrityskohtaiset arvot voidaan asettaa. Eli mennään tänne matkat ja matkakorvausten asetukset. Ja tänne aukeaa lista kaikista niistä palkkalajeista tai kustannuskorvauslajeista, jolle yrityskohtainen arvo pystytään asettamaan. Eli siellä näkyy erilaisia kilometrikorvauksia sekä nuo kotimaan päivärahat. Ja täältä aseta omat hinnat kohdasta päästään asettamaan näille yrityskohtainen arvo. Eli laitan sinne esimerkiksi kilometrikorvaukselle pienemmän arvon ja tämän kilometrikorvauksen korotukselle lisähenkilöstä asetan myös yrityskohtaisen arvon sekä sitten päivärahalle ja osapäivärahalle ja tallennetaan tuosta muutokset. Ja nyt listauksessa näkyy, mitkä arvoista on korvattu yrityksen omalla A-hinnalla. Eli siellä näkyy, että siellä on lista näitä kilometrikorvauksia, joissa edelleen käytetään sitä verottajan asettamaa maksimiarvoa. Ja sieltä löytyy sitten nämä päivärahat, mitä myös muutettiin tuossa äsken. Ja nyt jos mennään tänne matkalaskupuolelle tekemään uusi matkalasku, annetaan matkalaskulle otsikko ja valitaan sinne osallistuja. Ja lisätään tuosta kilometrikorvauksia, valitaan sieltä se auto ja valitaan tuohon, että kyydissä on ollut kuljettajan lisäksi 2 henkilöä, annetaan ajettu kilometrimäärä ja tuosta näkyy nyt, että ohjelma tarjoaa sinne sitä meidän asettamaa 20 senttiä plus 1 senttiä per kyydissä oleva matkustaja. Annetaan sinne matkapäivä ja reitti. Ja tallennetaan rivi. Sitten voidaan testata tuota päivärahalaskuria, eli sieltä päivärahalaskuri. Annetaan matkalle aloitusaika sekä päättymisaika ja tallennetaan matka. Ja sieltä näkyy tosiaan, että laskuri toi sitten sinne sen meidän asettaman alemman A-hinnan sille koko päivärahalle. Nuo A-hinnat ovat toki ihan entiseen tapaan siellä matkalaskulla muokattavissa. Eli täältä jos lisätään kilometrikorvausta, valitaan sieltä taas se auto ja annetaan määrä, niin tätä annettavaa tai ehdotettavaa A-summaa niin pystyy tästä ihan entiseen tapaan sitten käyttäjä tarvittaessa muokkaamaan ja sieltä sitten annetaan vielä tuo osoite ja tallennetaan rivi. Eli näin pystytään tosiaan asettamaan sinne ne yrityskohtaiset arvot kilometrikorvauksille ja kotimaan päivärahoille.